Tervetuloa Mestisottelun Keopa HT Pelitat jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Otteluhan päättyi Pelitoille 4-3. Nähtiin erittäin väkevä vääntö tänään pisteestä. Annetaan ensimmäisenä avauspuheenvuoro Pelitojen päävalmentaja Marko Tuomainen. Ole hyvä. Joo, tietyllä tapaa vähän jatkumoa tuosta eilisestä, että pelattiin tiukka kamppailu ja puolustettiin ja tapettiin tuo vastustajan alkurynnistys. Siinä mielessä sama homma toimi kuin eilen, että maltettiin puolustaa hyvin, odottaa niitä omia paikkoja. Ehkä vähän liikaakin passivoitettiin, vaikka kuitenkin pelattiin toista peliä toiseen päivään ja Keupa oli levänneenä. Mutta mun mielestä siinä toka erässä, kun ruvettiin pelaamaan sitä meidän omaa peliä, niin iskettiin niitä tarvittavat maalit. Totta kai pikku lipsahdus tuossa viimeisessä erässä. Harmittaa, mutta jotenkin saatiin vaan kaivettua se ylimääräinen maali taas sinne. Ja ei voi muuta kuin olla äärimmäisen ylpeä noista miehistä tuolla kopissa taas, että vaikka ketä siellä tulee kakkosdivarsistakin laittaa pelittä nutun päälle, niin otetaan vastaan ja näyttää, että uskaltaa pelata ja on rohkea ja joukkue ottaa se heti saman tien mukaan, niin hienoa olla tässä toiminnassa tällä hetkellä mukana. Ja seuraavana sitten Keopa HT päävalmentaja Mikko Heiskanen. Väkevä vääntö tosiaan, mutta maalit ratkaisee ja yhdestä maalista pelitä tänään parempia. Kommentit pelistä. Ensinnäkin onnittelut Pelitoille hienosta taistelusta. Toisen erä nukahushetki maksoi meille pisteet. Et siinä 2-1 tilanteessa kun oltiin, niin loppu meidän peli tuli huolimatonta peliä. Se on ollut vähän ongelmana tässä näin, että se aina karkaa se. Ei kestä kasetti ihan 60 minuuttia ja se maksoi pisteet tänään maalin pelejä. Hyvä taistelu, ei tuossa voi paikkoja saatiin. Tänään se ei mennyt, ei päästy tasoon, vaikka päästiin lopussa tasoihin, mutta kaveri teki siinä YV:llä vielä ja sitten oli vielä paikkoja, mutta ei se on sitten semmoista. Kyllähän se yritys on löydyttävä tuohon, että se pitää se aikaisemmin se tappaa se homma. Kyllä se sen 60 minuutinkaan ehjä suorituksen kanssa siinä meillä on edelleen opittavaa, mutta ei auta kuin mennä eteenpäin. Todella paljon harmittaa kyllä toi pelin häviö. Pelitojen valmentaja Marko Tuomainen. Viime peleissä nyt on ollut mahtavia otteita Pelitoilta. Heille voititte Hermeksen 6-0 ja tänään tosiaan tällä keurulla hieno näytös. Olette sarjataulukossa viidentenä tällä hetkellä. Mistä johtuu Pelitojen hyvä vire? En tiedä, oltaisiko jopa neljäntenä. Ihan tuosta meidän omasta tekemisestä, päivittäisestä työnteosta ja sitä kautta ollaan hyvässä kunnossa. Joukkueen tosi kurialainen toteuttaa meidän pelisuunnitelmia päivästä toiseen ja illasta iltaan, niin kyllä se pitemmän päällä tuottaa tulosta, siihen ollaan uskottu koko kausi ja tällä hetkellä, tällä viikonloppuna, niin todella hieno tulos, 6 pistettä näistä kahdesta vierasmatsista, niin ei voi olla kuin äärimmäisen tyytyväinen. Joo, tosiaan näillä 3 pisteellä tai sitten nousta 4. Mites päävalmentaja Mikko Heiskanen, teillä on 2 vanhaa sotaratsua palannut, Maasalo ja Hyyppä, 4 peliä alla. Ja tänäänkin niin taisteleva Keopa. Miten nämä 2 kaverusta, mitkä on nyt liittynyt viime peleissä niin mukaan, niin näkyykö se jotenkin joukkueen tekemisessä jäällä kuin myöskin se ulkopuolella? No totta kai kyse on kokeneista kavereista ja semmoisista sekä henkisistä että pelillisistä johtajista, että kyllähän ne tuo tiettyjä lisämausteita tuohon aika paljonkin. Mutta samassa veneessä tässä ollaan, että ei siinä ketään joukkueen lajita on kysymyksessä, että aina joukkueen voi vahvistua tuommoisilla hepuilla, mutta silti siinä samassa veneessä ollaan, että ei siinä sen kummosempaa. Medialla ei tänään lisäkysymyksiä. Kiitoksia hyvät herrat, lähdetään tästä kohti lauantai-illan huumaa ja ensi viikkoa. Kiitos.